Eikö 11? Me tehdään, Tiia haluaa nähdä minkälaisia me ollaan. Kato kun me ei oo... Saatte samaan. Kun se ei tiedä niin on se joskus meillä Elmoa vetänyt, mutta siis tosi vähän. Tuo tekee Pekka koko radan, kun se Tiia tuntee sen. Vaikka ne selostukset tulee tähän videolle. Miten teillä meni tuolla? Missä? Tuolla toinen. Ootteko te mennyt vielä? Siis ei minulla ole vielä. Myös aloittaa. Okay.